Onko siellä varjo sisällä? Kaksi. Okei, kiva. Elsa, mikä lähtöfiilis? Ihan ok, yllättävän ok itse asiassa. Kyllä tästä varmaan elävänä alas selvitään. Kyllä mulla on luja luottamus. Hyvät yes. Opettajat. Hyvä, samat kunnossa. Hyvä. Elsa, joo? Miten menee? No ihan hyvin. Kivaa! Hyvä! Paljon meillä on korkeutta? Ei mitään havaintoa, mutta kyllä on hyvät vaihtelut. Mistä sulla on korkeusmittari? Ai niin! Mähän tiedän tän. Oota! Joo. Oli 800 metriä. Noniin, hyvä juttu. 200 metriä viereen lähdetään hyppää. Mahtavaa! Yes. Meillä on hyppylupa. Avallaan ovi. Hyvä hyppyä. Kiitos. Okei. No. Woohoo! You did it! Tuolta tultiin! Tässä ollaan! Oon hengissä! Jumaliste, että on hyvä fiilis! Mä oon elossa! Woohoo! Yes. Yhden asian haluan kyllä sanoa, että jos ihmisellä on unelmia, niin ei auta muu kuin ryhtyä toteuttamaan niitä. Ne ei toteudu, ellei niitä toteuta. Täällä taas yksikin tulee alas. Yeah!